Tällä videolla käydään läpi Yhdistysinfo-sivuston perustoimintoja ja hakutoimintoja. Yhdistysinfo-sivusto kokoaa yhden osoitteen alle www.yhdistysinfo.fi tiedot Kaakkois-Suomessa ja Loviisassa toimivista järjestöistä, yhdistyksistä ja järjestöjen tuottamasta toiminnasta sekä avoimista vapaaehtoistehtävistä. Eli käydään ensiksi hieman läpi, minkälaisia asioita sivustolta löytyy, ja sen jälkeen katsotaan sivuston hakutoimintoja. Eli lähdetään liikkeelle etusivusta. Aivan oikeassa yläreunassa on hakupalkki, joka hakee sisältöä kaikesta sivustolta löytyvästä tiedosta, olipa kyse sitten yhdistys, tapahtuma, vapaaehtoistoiminta, uutinen tai niin edelleen. Tämän hakupalkin alapuolella on sivuston päälinkit nimeltään järjestöille ja löydät tekemistä ja tietoa. Ja nämä osiot jakavat tämän sivuston järjestöille suunnattuun tietoon sekä sisältöä, joka palvelee paremmin ihan tavallista kansalaista, joka hakee tietoa vaikkapa järjestöistä tai järjestöjen tuottamasta toiminnasta. Seuraavana sivustolla on tervetuloa-laatikko, jonka sisällä on pikalinkit tuohon samaan löydät tekemistä ja tietoja osioon kuin tuossa yläpalkissakin on, sekä uutiskirjeeseen ja lomakkeisiin, joiden avulla ilmoitetaan sisältöä tänne sivustolle. Ja kun jatketaan sivustolla alaspäin, niin seuraavaksi näkyviin tulee kuvakkeet 3 ajallisesti lähimpänä olevasta tapahtumasta, ja tällä hetkellä lähitulevaisuudessa näyttäisi olevan häävalssikurssia, tietoiskuja ja yhteistyöfoorumeita. Ja näiden tapahtumalaatikoiden alla on Katso kaikki tapahtumat -linkki, joka avaa näkymän listaukseen kaikista tulevista tapahtumista. Ja ylhäällä on myös etusivulinkki, jonka avulla pääsee aina palaamaan alkuun. Ja kun mennään sivustolla eteenpäin, tulee näkyviin 3 seuraavaa osiota, eli selaa uutisia, selaa toimijoita ja selaa vapaaehtoistehtäviä. Näiden kohtien otsikot toimii linkkeinä kattavimpiin listauksiin näistä aiheista. Eli esimerkiksi klikkaamalla selaa uutisia kohtaan avautuu listaus ajankohtaisista uutisista. Ja nämä on samoja uutisia, joita toimijat voi halutessaan lähettää lomakkeiden kautta myös uutiskirjeeseen. No sitten tässä selaa toimijoita -kohdassa näkyy uusimmat toimijat, eli tämä kohta toimii myös mainosikkunana mukaan tulleista uusista toimijoista. Ja samalla tavalla tämä selaa toimijoita -otsikon painaminen avaa näkymän kattavampaan listauksen toimijoista. Ja alimpana sivustolle jää kohta selaa vapaaehtoistehtäviä, joissa näkyy järjestöissä avoimena olevat vapaaehtoistoiminnan paikat. Ja siinäkin on edelleen sama idea, eli otsikkoa klikkaamalla pääsee kattamaan listausta vapaaehtoistoiminnasta. Ja myös vapaaehtoistoimintaa varten on oma hakunsa tuolla löydät tekemistä ja tietoa puolella. Katsotaan seuraavaksi, mitä näiden 2 pääotsikon alta löytyy. Eli jos mennään tuonne järjestöille puolelle, niin nähdään, että täältä löytyy kohdat yhteistyötä, josta löytyy tällä hetkellä muun muassa oppilaitosyhteistyö. Sen lisäksi on ilmoita sivustolla -kohta, jonka alta löytyy lomakkeet tietojen ilmoittamista varten. Ja sitten löytyy luo leijuke sivustollesi -kohta, joka avulla sivustolla ilmoitettuja tapahtumia voi upottaa toisille verkkosivustoille, esimerkiksi kunnan tai järjestön omille nettisivuille. Ja viimeisenä tässä järjestöille -osiossa on uutiskirje, jossa näkyvät nämä viimeisimmät uutiskirjeet, sekä täällä on myös kohdat, joista voi tilata uutiskirjeen omaan sähköpostiin, peruuttaa halutessaan sen ja ilmoittaa uutisesta. Ja näistä kaikista kohdista löytyy yksityiskohtaisemmat video-ohjeistukset tältä sivustolta. Siirrytään seuraavaksi tänne löydä tekemistä ja tietoa -puolelle, josta löytyy seuraavat toiminnot, eli hae sivustolta, toimintaa ja tapahtumia, toimijoita, vapaaehtoistehtäviä sekä henkilöitä -kohdat. Ja näiden lisäksi myös tältä puolelta löytyy tuo samainen uutiskirjekohta kuin järjestöpuolellakin, eli kuka tahansa voi halutessaan tuo uutiskirjeen itselleen tilata. Ja ensimmäisenä tässä osiossa on hae sivustolta -kohta, joka on samanlainen avoin hakukenttä kuin tuossa sivuston yläreunassakin on. Eli tähän kenttään voisi laittaa hakusanaksi vaikkapa hiihto, jolloin tulokseksi saisi alueella toimivat hiihtoseurat. Ja tarkemmat tiedot järjestöstä saa nimeä klikkaamalla, jolloin nähdään muun muassa perustietoja toimijasta, kuten toiminnan tarkoitus, yhteystiedot ja mahdolliset linkit kotisivuille tai sosiaaliseen mediaan.
Katsotaan sitten seuraavaksi toimintaa ja tapahtumia kohta, josta voidaan hakea yhdistysten ja muiden toimien järjestämää toimintaa. Eli haetaan nyt vaikka kaikki tällä hetkellä ilmoitettu toiminta Kaakkois-Suomen alueella, jolla me nähdään tulokset joko taulukkomuodossa tai sitten kalenterimuodossa. Ja jos nyt haluaisi tarkentaa hakua, ja minua kiinnostaisi nyt vaikka tanssiminen, niin nähtäisiin tanssiin liittyvät toiminnot. Ja kun hiiren vie tuohon toiminnan nimen päälle, niin näkee hieman lisätietoa siitä toiminnasta. Ja sitten klikkaamalla sitä toimintaa avautuu vielä tarkemmat tiedot, eli näkee sen toiminnan järjestäjän toiminta-alueen, kenelle toiminta on tarkoitettu, aikatauluja ja osoitteita, ja mahdollisia ilmoittautumislinkkejä, hintatietoja ja niin edelleen. Ja tässä haussa tarkennuksia voi tehdä myös tämän vapaatekstihaun lisäksi sijainnin mukaan tai ajan mukaan sekä toiminnan muodon ja toiminnan aiheen mukaan. Lisäksi tässä on myös kohderyhmää ja kohderyhmän ikää ja lisäkriteereinä vielä esteettömyyteen ja järjestäjään liittyviä vaihtoehtoja. Eli näillä pystyy tarkentamaan sitä hakua jo aika tavalla. Ja sitten nämä muut haut toimii samalla logiikalla, eli jos haluaa hakea vaikka jotain tiettyä toimijaa tai järjestöä, niin voi valita toimijan nimen suoraan listalta tai käyttää avointa hakukenttää. Ja lisäkriteerien alla voidaan rajata myös aluetta, eli voidaan hakea vaikka Kaakkois-Suomen alueelta kaikki lapsi- ja perheyhdistykset vaikkapa. Noin, niitä löytyy kaiken kaikkiaan 76 kappaletta. Ja samalla tavalla tässäkin toimijan nimeä klikkaamalla näkee sitten toimijan tarkemmat tiedot. Ja näiden hakujen lisäksi toimijat on listattu tänne sivupalkkiin toimialoittain. Eli myös näitä listauksia voi täällä selailla ja etsiä, että josko löytyisi jotain mielenkiintoista toimijaa, johon ei välttämättä muuten törmäisi, kun ei välttämättä tiedä oikeita hakusanoja tai toimijan ja yhdistyksen nimiä. Ja seuraavana täällä on vapaaehtoistehtävät kohta, joita ei vielä tässä vaiheessa ole kovinkaan paljon ilmoitettu, sillä tämä osio on aivan uusi, mutta idea tässä kohdassa on aivan sama, eli hakuja voi tehdä alueen ja sitten näiden tarkentavien hakuehtojen mukaan. Eli tällä hetkellä tosiaan löytyy yksi vapaaehtoistehtävän paikka, mutta jatkossa näitä löytyy sitten täältä enemmän. Ja viimeisenä kohtana on henkilöhaku, jonka avulla voi hakea henkilöitä toimia ilmoittamasta yhteistiedoista. Ja tässä kohdassa hakukriteerein toimii nimi, organisaatio, tehtävä organisaatios tai toimipaikka. Ja tosiaan tämä uutiskirja löytyy viimeisenä täältä, eli se on se sama joka löytyy myös tuolta järjestöpuolelta. Eli kiitoksia mielenkiinnosta, päätetään tämä yleisesittelyvideo tähän. Ja tosiaan esimerkiksi tietojen lisäämisestä sivustolle löytyy sitten omat ohjeistusvideot, joissa näitä kohtia käsitellään sitten vielä tarkemmin ja yksityiskohtaisemmin.